Tervetuloa kanavalle. Keskustellaan hyvinkin ajankohtaisesta asiasta pitkästä aikaa, nimittäin Sanna Marinista ja Sanna Marinin vähän turhan horjista lausunnoista. Tervetuloa kanavalle, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitoksia. Jälleen kerran politiikan parissa, Esko. Jälleen kerran, tai oikeastaan pitkästä aikaa. Nythän Sanna Marin on kommentoinut jo sitä hävittäjäkohua, eli kukaan ei ole luvannut Hornetteja mihinkään, mutta niin kun arvaat, mitä mieltä mä olen, niin tämä oli Sanna Marinin sisäpoliittinen avaus. Hän käytti hyväkseen Zelenskiä ja Ukrainan tilannetta sanomalla, että meiltä muuten joutaisi vähän hävittäjiä. Ei muuten jouda. Ei ole mahdollista. Niin ja tässä on se juttu, mitä mä sanon, tai mun mielestä, ylittikö Sanna Marin tietyt valtuudet? Mun mielestä kyllä. Kyllä, kyllä ylitti, ilman muuta ylitti. Ja ei ole ensimmäinen kerta mun mielestä, kun Sanna Marin on ylittänyt valtuuksia tässä viimeisen vuoden aikana. Joo, kyllä. Kyllä juuri näin. Joo, hän yrittää selittää sitä, että toi Niinistö ei ole moittinut ja niin edelleen, ja kukaan ei ole luvannut, hän sanoo tämmöisiä asioita, ja mistä siinä on kyse ja kaikkea. Ja puolustusministeri hän sanoo, että ei täällä ole kukaan mitään luvannut, ja sitten nämä ulkopoliittinen valiokunta ja puolustusvaliokunta, kaikki nämä sanoo, että hei, Tämä oli mainoskikka. Se oli mainoskikka. Se oli ihan puhtaasti mainoskikka. Vaalitalla katsos. Joo, kommentoikaa toki alle, jos olette eri mieltä, mutta kyllä me ollaan molemmat vahvasti sitä mieltä, että se oli selkeää mainosta. Että sisäpoliittinen juttu, koska vaalit on niin lähellä, niin piti saada tämmöinen tietynlainen avaus vähäsen ja kansainvälisellä foorumilla vielä. Niin, ja mahdollisuus se, että leviää ulkomaille, niin, ja totta kai Ukrainan tilanne on huono ja niin poispäin, ja kaikki sympatia siihen, mutta musta tuntuu, että Sanna Marin käytti tätä hätää pienenä aseena, että hän saisi paremman valon mediassa vaalien alla. Kyllä, kyllä juuri näin. Se, että hän ei... En tiedä pitääkö paikkansa. Joo, mutta tämmöinen, mulla on samanlainen ajatus. Tietysti se, että matkasta ei aikaisemmin kerrottu, niin se on tyypillinen systeemi. Ei voi kertoa, koska Putin voi reagoida siihen ja ruveta pommittelemaan vähän ylimääräistä. Niin sitä ei tietenkään voi kertoa, mutta nämä Hornetit, niin nämä on 25 vuonna on ensimmäisiä mahdollisuus ehkä antaa pois jonnekin. Mutta toivottavasti Venäjä on hävinnyt sodan sitä ennen ja rankasti. Ja me voitaisiin tehdä semmoinen pieni lupaus, koska me ei oikeasti olla pitkäaikaan politiikassa juteltu, tai ihan kivaa silloin täällä pari kertaa vuodessa. Nyt kun on eduskuntavaalit alla ja näin poispäin, just edes kukaan tuossa Putin, kun ruvettiin nauhoittaa, niin voitaisiin tehdä jotain niihinkin liittyvää video tässä matkan varrella. Kyllä, kyllä voitaisiin tehdä ja vähän arvioida sitä, että mitenkä puolueet mahdollisesti menisivät. Just tämä. Vaikka omat hei, me voitaisiin tehdä semmoinen. Joo, että kyllä. Tämmöinen puolue-paketti, niin sanotusti. Joo, kyllä. Palaan tuohon Hornetteihin sen verran, että miksi vasta 25 vuonna noin, eli 2025 siitä syystä, että yksinkertaisesti Hornetit on käytössä vähän siitäkin yli vielä, koska sittenhän vasta koulutetaan niin kuin näiden uusien F-35-hävittäjien lentäjiä, jotka nyt lentää näillä Horneteilla. Hornetit sitten pikkuhiljaa poistuu, mutta mä toivon hartaasti, että Venäjä on kaatunut, Putin on kaatunut niin pahasti, että koko Venäjä sortuu ja menee palasiksi. Toivotaan parasta, sanotaanko. Mutta tiedätkö mitä? Sen verran pakko sanoa, kun on vähän huolissani, että, tai siis sille varmaan aika monikin on kiinnittänyt huomioon, että kuinka hyvät välit Venäjällä ja Kiinalla on. Ja Kiina onkin sitten vähän se eri asia, se on aika pelottava maa. Kyllä, se on totta joo, ja jos ne sieltä rupeaa lähettämään noita kalustoa, niin se on aika paha, mutta Kiina joutuu olemaan varovainen. Mutta tiedätkö, millainen kalusto venäläisillä nyt on, panssarivaunut ynnä muut rintamalla?
No. 50 vuotta vanhaa, vuoden 1970 ja sitä aikaisempaa kalustoa. Ja sitten hullu juttu, vaikka tässä Marinista pitikin puhua, niin se hullu juttu on se, siis Marinin, kaikki kunnia, että Marini kävi siellä Ukrainassa, siitä mä nostan hattua, mutta se, että se sodan käynti vielä on ihan hullua, se on samanlaista kuin ensimmäisessä maailmansodassa, ihan käsittämätöntä, aivan. No mutta eikös kyse olekin Neuvostoliitosta? No tämä on Neuvostoliitto, Putinin Neuvostoliitto on kyseessä, niin. Nyt Putin haluaa Neuvostoliiton ilman muuta. Mutta mä veikkaan, että ei tule saamaan. Mitä ei tule saamaan? Neuvostoliittoa ei, itselleen. Ei, kun päinvastoin siinä käy se, että se hajoaa kokonaan, sitä niin, on asiantuntijakin just sanonut. Eli toisin sanoen pirstoutuu palasiksi ja mä oon jo ehdottanut semmoistakin, että kun Suursaari on nyt, se on entinen Suomen saari, sodassa hävittiin se, niin nyt kun Putin häviää sodan ja joutuu väistyä syrjään, niin me voidaan ottaa se takaisin. Hyvä, ei kuule, siellä olisi kaikki tankit on nyt tällä hetkellä rintamaan, niin otetaan se Karjalakin sitten samalta sitten takaisin. No se voi olla, mutta Karjala, oikeasti muuten Karjalan maakunta Venäjällä haluaa itsenäistyä. Sitten tulisi kokonaan uusi maa, Karjala. Joo, tiedätkö sä, että mun isoisä on kotosi Karjalasta? Joo, ja mun äiti Karjalasta. Ja itse asiassa isoisä ja isoäiti ei olekaan, ne on Kiteeltä, mutta mun äiti on mennyt Kihloihin Sortavalassa, asunut siellä. Mutta juu! Jees, mutta tämmöinen näin. Hypättiin pikkusen aiheesta toiseen, mutta tietysti tämä kaikki liittyy myöskin siihen Ukraina-tilanteeseen. Pistäkää kommenttia alle ja mitä mieltä te olette, että ylittikö Sanna Marin valtuutensa tai mistä tässä on oikein kysymys? Jep, juuri näin. Kiitoksia teille ja kaikille katsojille ja palataan uusin aiheen. Kiitos ja moi. Kyllä, moro.